No niin. Sit lähettiin, kuulkaas. Sen verran tulee virhettä, että joku lamppu on. Tai siis itse asiassa täältä ei ole lamppukaan paskana, mutta jotain kummaa. Vittu, kun tää on tällainen saatana. Millähän mä nyt pääsen tästä taas vittu helvettiin? Tää on tällainen perkeleestä tää piha. Tässä on tällaisia pieniä juttuja tässä pihassa. Mä voin kertoa teille, että... Mutta kyllä tästä pääsen. Kun tässä on sellaisia pikkujuttuja tässä pihassa. Toi pusikko pitää lähteä vittuun tosta. Mä kyllä nyt alkaa muuten vituttaa niin paljon toi pusikko tossa, että justhan sieltä joku vitun runkkari tulee. Mahtuiskohan se nyt menemään siitä? No mene nyt vittu sen vehkeeskaan, saatana. Kun tästä ei yksinkertaisesti perkele näe. Kun tässä on tää, tällänen. Tää on sen verran pitkä auto, että mä en voi laskea tosta menee läpi. Nyt ei tuu ketään mistään. Nyt lähdettiin Helsinkiin, kuulkaas. Helsinki, go, go. Puoli tuntia sitten en tiennyt, että lähden Helsinkiin. Nyt tiedän. Otetaan tosta ikkunat auki, ettei tuu kuuma. Näin nämä matkat välillä lähtee. Tai itseasiassa mun kohdalla lähtee helvetin useinkin tälleen. Aamu kahvia join. Ja... Tunnelmallinen paikka. Ja missä ei ainakaan toi S-Market ja ABC-hapatus on päässyt punaisemaan. Useesti tulee tälleen. Ilmahan on... Voi vittua se ukkosen työntää. Toivottavasti se nyt vielä puuttuu sitten, että se päläyttää tuon lähettimen paskaksi tosta. Täytyy toivoa, että ei mene paskaksi. Tässä melkein joku... Niin millä senkään nyt taas automatisoit, saatana, että kun tulee salamaiskuja, niin lähtee pois. No ei kai se mitään kauheita ukkosrintamaa ole tässä nyt luvannut. Mut Helsinki! Joo, tässä leveäkaistatiellä mennään. Kyllä täällä jotkut osaa ihan oikeesti ajaa. Äsken kiitossa kaveri ajoi musta ohi. Se menee tuolla toi punainen tuolla pitkän matkan päässä. Niin ohituskieltoalueella, mutta kun jos pysyy omalla kaistalla tässä leveällä kaistalla, niin silloinhan se on täysin sallittua. Minä otin tänne mahdollisimman reunaa ja... Vieläkin on... Nyt vasta alkaa menee etupyörä tossa reunassa, niin siitä mahtuu lehmän mentävä reikähän tossa on saatana. Siinä auto mahtuu hyvin menemään täysin turvallisesti. Se on sääli, että tällä tiellä ei kaikki osaa ajaa. Ei osaa ajaa. Tossa olisi kans muuten maston poikasta sellaista. Tuolla on, mä en tiedä onko tuolla voisee ja jotain, mutta jotain tuolla on tota vähän jämerämpää lähetintä. Mun mielestä kilowattia ja siitä ylöspäin kai. Tossa kohtaa. Perkele, mistäs niitä tulalähettimiä nyt? Vittu, niitä ei nyt oo missään saatana taas. Toi on niin sellaista spesiaalikamaa toi lähetihomma, että oikein ahistaa. Vittu kun löytäisi jostain niitä 80-luvun. 80-luvun puolen välin jälkeisiä vehkeitä, niin ne oli oikeesti, ne oli jo synteesivehkeitä, ne oli tosi laadukkaita stereolähettimiä. Tähän niin tarvitsee tehdä konkkaremonttia perkeleen ja katsoa, että ne on säädöissään ja pikkasen on tiukentunut noin harhalähetin määräykset niistä ajoista, niin jos sinä nyt pikkasen laittaa, mä luulen, että sellaiseen lähettimeen riittää ihan
ihan pikkunen alipäästö suodatin saatana sinne kaveriksi, niin se on sit siinä. Nyt me päästään tänne Helsinkin suuntaan. Niin, nyt ollaan saavuttu Helsinkiin. Niin kuin näette, niin täällä on ihan vettä tulee kuin Esterin perseestä. Ja ukkonen, toivottavasti se ei tuu nastolaan, koska mä aion olla sen verran ahdasmielinen, että mä otan kyllä ukkosella lähettimen pois päältä ja antennin irti, mutta täytyy nyt toivoa, että mä kerkeen pelastaa ja näin, ettei tapahdu mitään katastrofaalista. Aika sateinen ilma täällä Helsingissä kyllä. Motorilla oli 110 vauhtia, niin piti vähän hiljentaa, kun tuntui, että vesiliirtoa tulee, vaikka on mun 4 mm tuolla renkaispintaa, mutta no, sitä voi aina hiljennellä ja ottaa vähän rauhallisemmin, niin on silleen turvallista. Meniköhän se nyt ohi, saatana? Joo, laitetaan se antenni Faradayn häkkiin, niin ei tarvi pelätä tota ukkosta, eikö se ollut hyvä idea? Mä en tiedä, saako Faradayn häkistä valumaan tiettyjä taajuuksia ulos, mutta piikit jää sitten sinne, ei taida onnistua. Millähän vitulla tää Digita on oikeesti järjestellyt tää hommansa, saatana, että ne ei paljon noista pikkupiikeistä. Mä oon niin monta kertaa nähnyt Tiirismaan mastoon jysähtää ukkonen ja ne ei niinku, ei ne noteeraa niinku millään tavalla, ei niille edes hajoo siellä mitään. Mä en oikein ymmärrä, millä helvetillä sellaisen ukkosuojauksen pystyy tekemään. Siis suoraan mastoon iskee. Se ei välttämättä iske ihan suoraan antenniin kyllä, kun ei ne antennit ihan siellä. Itse asiassa muuten telkkarin säteilijä on muuten ihan huipus. No niin, siinähän meillä nyt tuli salama, saatan. Menikö muuten Pasilan torniin? En ole ihan varma, tossahan se eessä on. Meniköhän Yle himmeeksi? Ei niillä kyllä ihan pienestä himmeeksi mee, saatana, noin systeemit. Ne on niin vitun rankasti. Minusta se vähän niinku olisi välähtänyt tuohon Pasilan tornin kulmille. Helpoimpaa paikkaahan se menee. Helpoimpaa paikkaahan se jysäyttää. Joo. Mitäs kautta mun pitäis nyt mennä tonne? Mun pitäis päästä tonne. Mä en tiedä, tonne Otavan median nurkille pitäis päästä. Mistä mä sinne? Onks täällä taas joku saatana ruuhka-aika? Eihän täällä nyt voi olla ruuhka. Eläs nyt mene noin lujaa, saatana juttu. Mä huomasin uusia ominaisuuksia tässä autossa. Painetaan kevyesti tosta, hyvin kevyesti, niin se pyyhkäsee yhden kerran. Kaveri sen mulle kertoi, minä en ole tuota juttua tiennyt. Tuo on erinomainen ominaisuus nimittäin Mercedeksessä. Vettähän täällä näyttäis tulevan kyllä. Voi että kun se nyt se ukkonen kiertäisi, perkele. Itä-Pasila, ei kai me Itä-Pasilaan mennä, saatana. Mennään Länsi-Pasila. Uskataankohan tosta jo nyt ruveta kääntymään, tonne ei tuu ketään. Vittu kun täällä on näitä päivävalokusipäitä, saatana, liikenteessä. Takavalot pimeinä ja vittu silleen. Periaatteessa ihan hyvä juttu toi päivävalohomma, mutta kun ei nää taneliaivot osaa, ne ei osaa laittaa, saatana, noita vitun sumareita päälle. Tää on mun mielestä just sellainen keli, että pitäis laittaa kyllä ehdottomasti. Iskiköhän se oikeesti tohon? Se vähän niinku, sielläkin on muuten ylhäällä jotain antenneet. Mä en tiedä mitä antenneet. Millä vitulla noi saa suojattua noi juttus? Mä en niinku suoraan sanottuna tajua, että millä helvetillä. Mitäs täällä tapahtuu? Sinne hyppäs joku äijä tonne jonnekin monttuun. Onks siellä niinku jonkunlaiset monttubileet vai mitä hittoa? Mut Helsingissä ollaan, kuulkaas ihmiset, taas vaihteeksi ajellaan täällä. Tää ihan... Ei vittu, en mä tonnelle, kun mä menen tänne. Katotaas kartasta, siis peilistä, että miltä näyttää. Meinasin mennä larhaan, saatana.
mennään tänne ja poiketaan tuolle. Mä tulin tällaiselle riemulomalle tänne Helsinkiin. Mä oon aina tykkään. Mä yleensä haluan ajaa aina. 15.54 on ihan hyvä aika. Täällä on niin rauhallista ja hermo lepää. Täällä saa niin suorastaan niin nauttia näistä maisemista. Ja tommonenkin vitun betonipaska tohon tuli. Kyllä meillä runkkareilla rahaa vittu riittää, kun ne tollasia paskoja tohon rakentaa. Ja näettekö te tuolla on valvontakamera? Teit kytätään ihmiset. Tuolla tuollainen musta pönttö. Varmasti vahtiivat teitä ja näin. Että näillä systeemeillä kun mennään eteenpäin, niin hyvin menee. Ja siinä sitä Marko Repairsin ekologista linja-autovoimaa. Eihän sieltä tukku pikkasen mustaa, mut pääasiat kun siinä kulkee 100 tyyppiä, niin silloin saa saastuttaa. Nää on kuulkaas kauheen vaarallisia nää tällaiset ympyrät, kun tässä on se sivuluisun vaara. Siis kun on tehoa niin kauheesti ja kun painaa tota kaasua vähäsen, niin perse lähtee jonnekin ihan sivulle ja tää on tosi vaarallista, siis silleen. Ja näin. Nälkäkin olis perkele ja 2 euroa taskun pohjalla köllöttelee rahaa ja eläisköhän sillä 2 eurolla nyt perkele, niin eihän tässä tarttis elää ku tonne no kuukauden päivät, kai sen 2:lla pärjää, käydään vähän tonkimas roskiksia, niin saadaan sitä, ei nyt ihan uutta hienoa lihasaa makkaraa, mutta kyllä se ekstra makkarakin menee pahemman puutteessa, kun on vaan 2 rahaa. Vähän on sateiset tunnelmat ja tää saatanan Mercedes perkele taas työntää tota vitun kuumaa ilmaa tuolta vittujen vittu. Eikö tää saatana tajua, että mä haluisin olla niinku silleen vilposessa ja ei me tarvittais kesällä sitä perkeleen lämmitystä, mutta kun insinööri on sitä mieltä, että pitää olla lämmintä. Sitten nytten niitten paskojenne kanssa, kun täältä tulee ihan oikeita autoja eikä tollasia saatana leijona autoja. Vittu noista tippuu vaihekepit irti, siirtäjät tippuu tielle ja ei vittu mitä tulevaisuuden haista paska vehkeitä. Täällä kulkee rinkeli, auto tuli siinä. Ei vittu. Ja lisää paskaa. Paskeripäissään, viinipäissään säädettyä vittu. Haista vittu ajoneuvoa. Ei jumalauta, tällä seudulla ei ainakaan minkäännäköistä vitun laatutietoisuutta ole kyllä olemassa, kun tällaiset paskat jyllää täällä. Kattokaa nyt näitä vitun runkkareita, täällä ne on vittu munaojossa oottamassa, että josko se nyt kulkis se vitun kilometri perkele alle tunnissa ja vittu ei mitään tietoa vittu oikeista autoista. Jumalauta, ajakaa mersuilla, niin teillä on paljon vitun parempi olla. Sit ollaan saavuttu tänne jumalauta tota kaljaa lipittävien äijien paratiisiin ja sellaisten yksinhuoltajien onnelliseen siittolaan, missä perkele niin tuota huudetaan, että mene sinä nyt juoppa vittuun siitä mun oven takaa möykkäämästä ja sitten sorpuspäissään täällä perkele pidetään semmosia bileitä, että oksat pois. Nyt ollaan sellaisella alueella. Kattokaas, kun on hieno auto, saatana. Eihän tällaisia kauniita valioyksilöitä. Siinä on maailman paras auto. Siinä on maailman paras auto, kuulkaa. Datsunilla on paras ajaa varmasti. Nyt lähdetään K-kauppaan. Mulle tuli nimittäin jumalauta nälkä. K-marketista löytyy makkaraa. Nyt kuulkaas kansalaiset, saatana alkaa se antennien vittu veivaaminen ja viilaaminen. Tää menee kuulkaas 788 gigahertsiä. Pieni viila on erittäin tärkeä kohta. Aletaan kuulkaas viilaamaan sitä vitun pilkkua. No niin, tässä nyt sitten viritetään tätä antennia. Mihkäs se nyt menee vireeseen? Katsotaas nyt, saatana.
Nyt on jo 4.6. Joo. 4.6. Ollaan tyytyväisiä, ei päästä alemmas nyt sitten. Mennään tälle. Kato saatana, 2.8. Alle kolmosen R-t jo. 2.9. Vittu, kyllä me tinarulla vireeseen saatiin. Pitäisköhän tonne mennä vetää lärvit ja kontata himaa. Katotaas nyt oikeesti täällä Helsingissä. Helsingissä saa näin nopeita yhteyksiä. DNA tarjoaa meille 100 megasen yhteyden. Tänään se kyllä toimii pikkasen hitaalla, mutta toimii kuitenkin. Ai että sentään, mutta kyllähän tolla pillun kuvat tulee. Ja sit kun me lähdetään uppimaan tosta jotain hyvää videota RedTubeen, niin ai että sentään, kyllä DNA pelastaa kaiken maailman ihmisten kiireet. Ostakaa DNA ja nauttikaa. Juo vaan. Juo. Kiitos. Sitten on tullut aika lähteä kohti kotia. Menkääs nyt siitä linja numero 43. Te olette sekaisin kuin seinäkello. Mennäänkö juomaan viinaa? Ei se sitten mene vaan nyt sitten. Ole hyvä vaan. No, mikset sä mennyt, kun mulla ei ole mikään kiire, kun minä saatan olla jossain kohtaa samanlaisessa laitoksessa, niin tuota olisi ihan mukavaa, jos autoilijat antaisivat vähän tilaa. Kun minulla on tuo diabetes, minulta saattaa joskus jalatkin lähteä, että pitää ajatella tätä asiaa vähän niin, että kaikki on mahdollista. Nyt minä lähteä kohti kotia. Kotikutsua. Olemme säätäneet täällä yhtä sun toista säätöä. Me menemme nyt tästä pikkuhiljaa. Vittu, viimeistä sijaintiasi ei tiedetä. No ihan kukaan voi tietää, jos me tänne eksytään. Täällähän pitää olla humalassa kuin saatana Rooman sulttaani. Mennään nyt jonnekin toiselle Erkanemiskaistalle. Toinen liittymä. Tää on nyt toinen kerta, kun mä ajan tätä samaa risteystä pitkin, kun toi navigaattori ajattaa mua jonnekin huitsin vippuun. Mä jo muistan nyt, että mun pitää nyt kääntyä tänne. Mä oon nyt ajanut... Tää on nyt... Tää on nyt toinen kerta, kun mä ajan tänne. Mä en ymmärrä, miksi tää navigaattori ajattaa mua tänne. Jäädään nyt ottaa tähän. En viitsi nyt. Oisin mä näköjään ehtinyt menemään, mutta en mä viitsi testata nyt sitten, että miten tää nyt menee. Katsotaan ja ihmetellään. Joo, mä ajoin saatana taas harhaan tässä ja... Nyt mä menen kyllä suoraan. Mä menin tonne saatanan Tuusulaan viimeksi ja siellä me jouduin ajelemaan jonkun mutkan ja mä en sit jotenkin päässyt tänne ja no kävin vähän katsomassa minkä näköinen tie tuolla menee. Aika paskat tiet täällä Helsingissä siis silleen, varmaan liian pieni kunnallisverot täällä. Loppuuks tää kaistakin kesken? Saatana, köyhiä on tiet saatana täällä, kun ei varaa rakentaa edes noita kaistoja jatkumaan, että on tää niin väärin. Nyt lähdetään tonne perkeleen
saatana Itä-Helsinkiin, siellähän ei oo ku vittu parkkareita ja huoria. Kyllä se muuten tulee tällekin päivälle, niin näitä kilsoja tulee nyt ihan saatanasti. Mä tossa menin vähän harhaan joo ja... Nää, mitä vittua nää muuten täällä kyhää? Tuleeks tänne joku saatanallinen joku siltatunneli, mikä vittu tohon tulee? Vähän sellaista niinku vaikutelmaa ois, että saattais tullakin. Niinku just tollasii. Tiehän tohon tulee joku tunneli tai jotain. On se muuttunut tämäkin seutu nyt sitten taas pikkasen tosta viime näkemän. Ja näin. Perkele, mä haluisin nyt jonnekin roskikselle. Noita lähetin kamoja pitäis nyt saada vaan haalittua enemmän. Nyt aletaan ihan oikeesti harjoittamaan tuota FM-lähetystoimintaa. Maksaahan se joo vähäsen, mutta... Täytyy toivoa, että toi lupakäytäntö pysyy sit tällaisena, että 3 kuukautta taukoa ja sit taas jatkuu ja 3 kuukautta taukoa ja sit taas jatkuu, että niinku tavallaan pystyy tekemään. Sitten toisaalta jos tekee tälleen, että on kuitenkin kohtalaisen hyvät kalustot, niin sit se voi vaikka perkele vuokrata jollekin siksi aikaa sen 3 kuukauden ajaksi ja näin, mutta mä en tiedä miten noita ukkosia vastaan sitten lähtis taistelemaan. Nyt on alkanut kyllä tällainen varustelukierre. Ei voi mitään saatana, tää on nyt vähän tällaista. Nyt tää on vähän tällaista, joo. Kello on 18.13. Täytyy käydä morjastamassa yhtä neekeriä tossa ja tuolla Vuosaaressa. Menen morjastamaan yhtä neekeriä Vuosaareen, saatana. Vittu, täällä palaa jotkut punaiset. Miksi täällä pitää palaa tällaista punaista valoa, häh? Eiks tää on niinku vittu tarkoitettu, että tässä ajetaan tässä tiellä, eikä niinku, pitäis tässä niinku nyt olla jotenkin ootella ja tälleen. Mitä tää tarkoittaa? Mikä helvetin ruuhka-aika täällä vittu pitää olla tähän aikaan päivästä, kun perkele ei pääse edes vittu jatkaa matkaa ja täällä on niin vitun turvallistakin olla. Olemme saapuneet Itä-Helsinkiin. Täällä on piristeitä ja rauhoittavia ja täällä on lauli. Vasemmalle tulossa. Mihinpäin meidän pitää nyt mennä? Minkäs vitun takia tää nyt haluu, että mun pitää vasemmalle tehdä ympäri? Mitä vittua tää? Mun mielestä tää nyt oikeesti kusee mua silmään sen, minkä se kerkii tää vitun laitos. Tää haluu, että mun pitää mennä takaisin. Mitä vittua? Kaiken näköisiä paskoja. Vittu, tällaiset tomtomit, saatanan paskat. Siellä on oikeesti, kuulkaa, sitä terveellistä ja ekologista virtaa ja voimaa. Tota kannattaa käyttää. Joo, mä oon nyt täällä Vuosaaressa ja täällä on pelkkiä narkkareita ja yksinhuoltajia ja huoria. Mutta mulle tuli nyt taas nälkä, mun pitää käydä tuossa lähisivassa, jos sieltä saisi jotain hampparin käyrää. No niin, täällä ollaan. Vai mitä? Kyllä, kyllä. Tää on mukava olla tällaisella romanttisella risteilyllä. Voi vittu, kattokaa serkut, saatana loikki ja pomppi. Rontti etsi serkku. Missä serkut on, saatana? Serkku. Missä serkku menee? Serkku, saatana. Miten menee? Vittuukos tässä näin ihan hyvin? Kato, siellä menee paisti, saatana. 2 kappaleen. Rontti, katso paisti. Paisti. Olis hyvää. Kato, nyt se huomas sen, saatana. Et sä nyt lähde sen perään, kun ei se saa, Rontti osaa lentää. Mikäs pömpeli tää on? En tiiä. Täällä mä oon nyt täällä Zoolandiassa, saatana. Täällä on serkut on tuolla vähän matkan päässä ja VLC-playerin on joku heittänyt vittu kumoa siihen, saatana. Kuka vittu on heittänyt VLC-playerin vituiksi? Täällä luonnon keskellä. Täällä keskellä, missä
autot humisee ja kattokaa nyt, aurinkokin menee kohta piiloon. Serkuille terveisiä. Mites täältä Itä-Helsingistä? Saaks täältä vittu edes dieseliä? No me ei nyt olla ihan Itä-Helsingissä, mut kyllä mä veikkaan, että täältäkin saa. Onks täällä saatana? Musta tää näyttää niinku ihan maaseudulta. Eiks näytäkin? Kato nyt, joku metsien mies menee sen lätsän päässä. Samanlaista väkeä kuin huiski teille. Itikoita ja näin. Mikä helvetin narkkareitten parkkipaikka tää? Tää on tämmönen paikallinen. Tämähän on ihan oikeesti vittu joku semmonen rikollislähiö. Sun pitäis muuttaa tänne. Musta ois sulle jeesmestä. Tää on ihan niinku näyttää sellaiselta niinku epäsosiaaliselta ainekselta. Voisit sä kuvitella asukas tänne? En saatana vois kuvitella. Toi on ihan selkeästi, tos menee... Tai joku Jari Arni on etävittu pesäkessä saatana. Näin se on. Miks te ette muuten sen haastista käy hakemassa sieltä? Menkää sinne visioon ja hakee Arnio haastis. Kyllä, kyllä. On jo, jotenkin on sellainen niinku halpa tunnelma täällä. Ei, mutta tästä kun menet toiselle puolelle, se on hieno seutu. Tää on vähän tää Kulosaaren huono puoli. Tää on huono pi. Niin täällä on ne saatana narkit. Niin. Tuolla on se vitun kermaperseet. Näin se voi tulkita. Senhän mä voin sanoa ääneen, kun ne kermaperseet kuitenkin kattele tätä laadukasta videotuotantoa. Kyllähän nekin. Pitäisikö meidän kääntyä oikealle? Mitä mieltä sä oot? Musta se on oikealle. Vai mennään me suoraan? Mennään tässä kohtaa. Mennään suoraan sitten jo. Mä en oo katon niinku huomaa, niin en oo ite hirveesti ajanut autoa. Niin sä oot jostain vitun maalta kotosin. Joo, just sieltä. Ei kato tullut ajeltu. Käänny takaisin, jos mahdollista. Mennään nyt saatana tänne näin. Teoriasta pitäis päästä, mut sit käytännöt on tossa eri asia. Niin se menee saatana ikävästi kyllä. Onks tää joku sellanen itsemurhasilta, että tästä voi hypätä vittua, jos ja alkaa vituttamaan? Naru kaulaa vaikka. Superjuusto pekoni 595. Eikö semmonen ois hyvä lähteä testaamaan? Joo kyllä mä luulen täältä. 1339 vittu. Onks toi nyt vitsi saatana toi hinta? Otetaas tänne nyt sitten. Pitäis päästä sinne kotiin. Missä täällä on nyt vittu? Kahvin ostajalle. No enhän mä nyt pitää kahvia tullut tänne. Mites tämä nyt onnistuu siis? Ruuttu kiinni. Saaks mä nyt saatana täältä vittu tätä dieseliä? Miks tämänkin pitää olla näin vitun kallista? Pitäis päästä niin sanotusti kotiin täältä, keskeltä ei mitään. Tää on jotenkin niin... Tää on niin kaukana kaikesta, että mä haluaisin tänne keskustaa, tonne Nastolaan. Siellä on paljon parempia radioasemiakin ja... Näin. Nyt se meni yli, eikä mennytkään saatana. Oi. Elämä kallis. Millä mä saan yhden sentin tää? Noin. Katsotaan. 8 viherrahoja, 1 vitun sentti. 1 sentti. 1 sentti. Mistäs mä löydän nyt saatana maksuvälineen? Tosta. Maksuväline. Sitten me lähdetään kohta kuulkaas menemään. Tarvitsemme... Missä täällä on kassa? Täällä saatana. Siellä puolella. Päästään kotiin joskus täältä. Nyt täytyy kyllä lähteä vittu himaa, mutta taidankin tehdä semmosen perkeleen suunnittele uusi reitti, osoite ja Porvoo.
Porvoo. Ei vittu, kaupungin keskusta ja nyt lähdettiin Porvoon kautta himaa. Se on käytännössä ihan sama matka. Joo, jos sitä lähtis vittu kohti kotia. Porvoon kautta lähdetään menemään, niin sillä päästään hyvin liikenteeseen. Vittu, kun toi auringon mulkku pitää tossa nyt paistella. Mitään ei oikein tahto nähtä etiä päite. Ei tarttis paistella ollenkaaseen. Laisenkaaseen, milloin kaiseen! Elkää paistelko aurinko, ihana aurinko, mene nyt jo piiloon! Joo. Tulipas tästä pitkä päivä. Tässä on nyt varmaan 350 kilometriä viisarissa ennen kuin mä pääsen kohti Kotsaa. Kotsaaseen! Joo, mennään Porvoon kautta. Mä luulen, että se on ihan sama. Mä oon kattonut näitä reittiä, niin se on ihan jees juttu. Mennä Porvooseen kautta. Porvooseen kautta. Mut siitä menee se pikkutie. Se on ihan kiva retki ajaa sitä. Kukahan Rundqvisti siellä soittelee? Joo, mennään välillä tällaista vaihtoehtoreittiä. Mä en tiedä, miten pitkää tätä pitää ajaa, jos mä nyt rupeisin laittamaan pikkuhiljaa tänne kohti kotia meininkiä, mutta ne on varmaan ne Jakomäen kerrostalotkin jo purettu. Ois pitänyt niitä lähteä kyllä kuvaamaan, kun ne purettiin, mutta mä en ihan varma, että oliks mä viime tupekoni aikaa, niin mä olin siellä yötä jossain Jakomäessä. Vetästiin roikka sieltä yhdeltä parvekkeelta ja näin, ja mä olin siinä vaunussa yötä. Eihän siinä saisi olla yötä, mutta nyt oli vähän pakko, kun oli se lähetys. No tänä vuonna mä en tupekoniin mene, kun mulla on oikeesti toi ularadiohomma tossa ja mulla on vitusti kaiken näköistä hommaa, mutta ja erinäisen episodin takia päätin, että tänä vuonna en olisi muutenkaan mennyt. Mutta ensi vuonna on taas uudet jutut, että saattaa olla, että katsotaan. Otin itseeni kyllä kovasti, kun minun kielenkäytöstäni tulee pikkutytöt sanomaan, niin se oli nyt se piste iin päälle, että sen takia en nyt jaksa. Mutta ehkä ensi vuonna. Mutta nyt sinne Porvooseen ja muutenkin tässä on ollut vähän sellaista epävakaata meininkiä, että tällainen tapaus. Nyt lähtetään, kuulkaas, kohti Kotsaa. Söderkulli on tää paikka, missä mä nyt oon. Pizzataksi on siinä. Harmi, kun ei ole rahaa nyt käyttää pizzataksin palveluita. Missä? Mä oon jossain Porvoon nurkilla nyt. Täällä, kuulkaa, mennään Söderkullissa. Saatana, täällähän on ihan niinku näköjään kehittynyt pitäjä. Täällähän on ihan pankkeja ja täällä on näköjään liikenneympyrä. ABC ryöstöhintaista polttoainetta ja ei, kyllähän tää Söderkulli on hieno paikka. Ei tässä mitään vikaa oo. Taksi on siinä. Me kattelee Kanal Digitaalia. Porvarit, perkele. Niin ei tää missään hirveen syrjäs voi olla, kun tänne satelliittisignaalikin tulee, että kaikkihan tässä niinku tuntuis pelaavan. Ihan niinku jees. Näin se meillä. Välillä mennään tällaisia reittejä. Mikäs se on johtotähdellä mennessä? Inkman Arena. Saakohan siellä jäätelöä, saatana? Mä en tiedä minne sivutielle mä löysin. Toi navigaattori jos kovasti vittu halunnut vääntää mua jonnekin jumalauta Lahden moottoritielle, mut mä oon sitkeästi sitä mieltä, että mähän en nyt sinne mene. Mä menen ihan täällä muita reittejä. Muita reittejä mennään. 600 kilsaa tulee trippiviisariin. Mennään sitten tästä vähän ohi.
vittu, että mua sitten ahistaa, kun ihmiset ajaa niin vitun läheltä noita tollasia vehkeitä. Kun jos on perkele tossa tilaa ja näin, niin minkä vitun takia pitäisi ajaa hirveän läheltä? Tässäkin on 60 rajoitus, niin ei tässä tarvitse nuolla saatana ihan hyvin mahtuu ja tiessä on tilaa. Kotkaan olisi 104 kilometriä, ei olisi pitkä matka Kotkaan. Kalkkirantaankaan ei olisi kuin 5 kilsaa. Kyllä. Viherahon matkat. Nämä on juuri niitä viherahon matkoja. Huomenna pitäisi mennä Kallon kutistajalle. Katsotaan, miten se homma kutistuu. Purvoo 2. Vittu, kun se tarkentaa tuonne saatanan tuulilasin paskuksiin. Pestääs välillä vähän tuulilasia. Mersussa on tällainen nykyaikainen pesin. Se pesee. Joks nyt saa laskea 80? Ratas painaa sitä hanaa. Missäs sitä ollaan? Ollaan. Onks tuolla joku Porvoon kämppinkialue? Tervetuloa! Tätä ei ole vieläkään muuten poliisit pysäyttänyt tätä lanssia. Mä oon 14 000 kilometriä itse ajanut ja poliisit ei pysäytä. Mä voisin nuoret sanoa teille, että ei kannata ajaa sitä ajokorttia ollenkaan. Ajakaa mersuilla, niin saatte ajaa ilman korttia ihan rauhassa. Ei oo mitään hätää. Tää on sitten kiva kylä tää Porvoo. Tosta pääsis Kotkaan. Tää on muuten kaunis kaupunki ihan oikeesti tää Porvoo. Siis te ette tiedäkään. Täällä pitäisi joskus tehdä semmonen hyökätä perkele kuvaamaan tänne niinku näitä maisemia. Ja nimenomaan toi vanha Porvoo pitäisi joskus kyllä ajan kanssa tulla tänne. Vittu, kun ei oo sitä koukkua, perkele. Mistä mä saan farmari Väyrysen koukku nyt jostain? Ois kova sana. Liikkuvaa studioa ei pääse nyt saatana vetämään, kun ei oo koukkua. Voi kun saisi koukun jostain. Olisi tosi mukava. Mitähän tässä on tapahtunut jotain? Siitä puuttuu mun mielestä talo. Tää on kyllä viisas kaupunki ollut. Täällä on ollut hyvät päättäjät tässä kylässä, kun täällä ei ole pistetty tätä vanhaa niin paljon palasiksi kuin näin. Toimii. Tää on kyllä tosi kiva paikka tää Porvoo. Se olisi myrskylää seuraavana. Mikäs vittu toi nyt saatana on? Myrskylää. Mennään Myrskylään ja lintu laulu aika lujaa tuolla. Kuuluu tänne sisälle asti. Kai se kuuluu teillekin. Myrskylään ja sitten siitä olisikin enää sellainen pieni kivenheitto. 25 kilsaa ilmeisesti Myrskylään. Kyllä tää tästä. 1605 tietä. Mennään kovaa kyytiä. Tää on kyllä tosi kiva tie ajella. Tosi mukava tie, tällainen niinku maaseututie. Mä oon kohta Myrskylässä. 17 kilsaa Myrskylään. Mikähän juttu tuolla suoraan edessä vilkkuu? Joku siellä vilkkuu. Taidehalli lukee siinä. 1,5 kilsaa. Tuolla oli joku tosi kirkas. Mikähän juttu siellä vilkkuu ihan oikeesti? Aiku, siinä on mukavan näköinen lautasantenni saatana tossa noin. Vähän pieni kylläkin, mutta kyllä kai sillä jotain. Tuolla vilkkuu jotain. Mitähän siellä vilkkuu? Vittu, kun ei vilkku enää. Ei näy. Tosi kiva tie tällainen, tää maaseututie. Vittu, pitäis enemmän vaan suosia tällaisia teitä. Nää on niinku kuitenkin... Täällä niinku näkeekin jotain. Täällä niinku tuntee olevansa luonnon kanssa yhtä.
saa ajella. Mikähän tuolla vilkkuu? Joku kirkas valo, siellä on joku korkea masto. Myrskylä. Se ei Myrskyläs mun mielestä mitään hirveä, niin se on Yleisradion asemia kai oo. Mut joo. Kotimatka. Taas on tossa tavaraa auton kyydissä jonkun verran ja säätämään pitäis lähteä. Säätämään pitäisi lähteä. Hetkinen, mikäs tämä rakennus on ollut? Tämä on varmastikin ollut joku kauppa tai huoltoasema tai jotain. Jotain sen tyylistä siinä on, mutta nythän siinä asutaan. Voi voi, kun pääsis käymään pohjoisessa, olisi helvetin kiva lähteä sieltä tekemään veivauksia, lähetyksiä ja näin. En ole vielä ehtinyt tähän sitä studioa rakentaa, eikä mulla kyllä oikein kamojakaan vielä rakentaa tähän tota mitään, ja rahatkin on vähän finaalissa, mutta jos oikein hyvin käy, niin sen verran täytyy sanoa, että tänään on tuli muuten sellainen lahjoitus tossa, että on niinku mahdollista ollut tota, se linukka on nyt tilattu, se tulee jossain kohtaa. Se maksoi itse asiassa 120 euroa postikuluineen. Semmonen ihan FM-moduuli, mikä pitää laittaa metallipurkkiin ja hyvään jäähdytykseen ja näin. Niin siitä saa 150 wattia tehoa, jos ajaa täysillä, mutta tota, mulla on lupa ajaa vaan 50 wattilla, ja kun mulla on häviöitä sen verran, niin otetaan sieltä joku 54 wattia tai 55 wattia. Erppiä pitää saada 50 taivaalle. Harmittaa vähän, kun ei saa enempää tunkea, mutta mennään nyt näillä, mitä on eväitä. Kyllä se 50 wattiikin, niin on se aika paljon. Ja jos oikein hyvin käy, siis jos riittää rahat suomen kielellä, tarkoittaa sitä, niin tilataan ihan uusi kiinalainen lähetin. Kyllä siinä niin kuin speksit oli sitä rataa, että 0-30 wattiin saa ajettua lähtötehoa ja tota, oliko siinä RDS itsessään ja näin. Mutta tota, se on kyllä kiinalainen uusi. Mitä mä oon nyt kattellut? Mä luulen, että se ei ole mitenkään hirveän korkealaatuinen. Tarkoitan sitä, että mä luulen, että se on mallia systeemillä tehty, että jos hinta, lähettimen hinta, jos on 400 euroa, niin mä luulen, että siihen on käytetty aika haistapaska komponentteja. Se toimii kenties vuoden puolitoista, sen jälkeen se varmaan hajoaa ja osta uusi. Näin mä oletan, että se on sellainen. Jotenkin tuntuu, että ei tohon hintaan voi vittu saada kunnollista. Mut sekä kun ei aina ole sääntö, mut kyllä se niinku jotenkin ei hirveätä luottamusta ei kyllä ole tollaseen kiinalaiseen. Tekis mieli kyllä, kun löytäis niitä vanhan liiton lähettimiä, just tollanen mikä mulla on, toi on niin on jotenkin nami mun mielestä, mikä mulla on. Se on kumminkin sitä vanhan liiton tekniikkaa. Tosin se voi olla kyllä, että siellä on sellainen PLL-piirikin vittu, mitä ei enää mistään saa. Tai jos saakin, niin kissojen ja koirien kanssa saa etsiä. Rontti olisi pitänyt opetella haistelemaan IC-piirejä, niin se olisi sitten löytänyt niitä tuolta pitkin latojen kätköjä sun muita, niin se olisi häntä lähtenyt heilumaan, kun löytyy joku ulalähettinen tuoksu. Tuoksu, mutta joo. Joo, tota lähetin kamaa ja ulalähetin kamaa pitäis nyt oikeesti vaan, sitä pitäis nyt perkele löytää. Löytää tota, sitä nyt otetaan vastaan. Kyllä mä tässä jo mietin, että varmaan ehkä jonnekin päin maailmaa. Tässä on nyt suunnitteilla, että minne päin. Mä oon kattonut Kouvolaa, Tamperetta ja Helsinkiä. Siinä nää on nää paikat, että minnekö vois saada luvan ja paikan ja näin. Pistää paikallisradion rallattaa johonkin muihin maisemiin. Semmonen jouluradio nääs, kiljuinen jouluradio.
En tiiä, saatana. Tää harrastaminen ihan kivaa on, ei siinä mitään. Ainoa vaan, että tekijöitähän tässä tietysti tarvitaan, mutta eiköhän tää kuulkaas tästä iloksi muutu. Mut se on niinku, nyt varmaan on ihmiset havainnut semmosen homma, että vaikka meillä 20 wattia lähtee taivaalle, ei ihan 18, jos tarkkoja ollaan, ja saattaapi olla näin, että siellä on erppi 17 wattia. No mut jotain alle parikymppiä, vähän niinku alle. Niin ei se sillä teholla niin kovin kummosia matkoja oikeesti mene. Ja toinen juttu, että jos mä olisin oikein vitun korkealla, jos mä tollasen, mä oon Myrskyläs nyt, jos mä tollasen lähtötehon saisin tempastua esimerkiksi vaikka vesitornin katolta, niin kyllä se kuulkaas kantais vittu Vääksyyn saakka. Mutta tota, sellaiset paikat, mitkä on hyviä paikkoja, niin ne maksaa ja niihin ei pääse ja kaikkea tällaista. Muuten olisi kyllä, en mä sitä tehoa niinkään kaipaa. Sitä paitsi se rupeaa viemään sitten sähköäkin paljon enemmän ja on siinä niitä juttuja, minkä takia toi, sanotaan, että 50 wattiakin on aika paljon. Et enemmän merkitsee kyllä se antennia tota, paikka. Ne on ne oikeasti ne merkitykselliset asiat tässä toiminnassa. Mutta tota, on se kiva tota, testailla ja näin. Kohta pitäisi nimittäin alkaa kuulumaan Pasiraadio. Ei ole enää hirveitä matkoja, että pitäisi parinkymmenen kilometrin päästä alkaa kuulumaan. Parinkymmenen kilometrin päästä pitäisi alkaa niin sanotusti kuulumaan, mutta katsotaan nyt sitten. Mutta kyllä se tänä kesänä kokeillaan se 50 wattia erppiä, että mä en usko, eihän se oikeesti, sehän menee ihmiset silleen, että jos kantomatka halutaan kaksinkertaistumaan, niin teho pitää kymmenkertaistua. Eli nyt kun menee 20 wattia, niin jos mä haluaisin kaksinkertaisen kantomatkan, niin se on perkele 200 wattia. Ja se menee jo niin paljon määräystä yli, että ei edes pienessä mielessä käy saatana tollanen juttu, että ajattais tollasta antennia. Sitten siinä on vielä tällaisetkin tekijät, että se painaa muuten ihan varmasti sitten noin naapuritalon vastaanottohommelit himmeeksi. Ja ne on niin epäpaskoja noin kuluttajalaitteet. Ja sitten se syö kaikki vitun radiosignaalit siitä läheltä. Se voi se 50 wattiakin tehdä jo jotain, mutta siihen on kyllä lupa, että se me kokeillaan. Kyllä se 50 wattia kokeillaan tänä kesänä vielä, mutta sen yli ei mennä. Täytyisi yrittää keksiä jotenkin, että minne sen saisi viedä sen, jos haluaisi vähän isompaa tehoa. Kyllähän tuolla on perkele myynnissä kilowattiin saakka, ainoa vaan, että se on jo sitten niin jämerää staffia niillä tehoilla. Tai multa jää tekemättä se alipäästösuodatin. Että saadaan, tota, saadaan se määräysten mukaiseksi. Ja toi mun antennika ei muuten kestä sitä kilowattia. Että 500 wattia se kestää. Kohtarontti mennään kuule kakalle ja pissille. Niin tota, puoli kiloa toi mun antenni kestäis, mutta en mä tota enää rupee repii tuolta irti. Että sit täytyy vetää uutta viritelmää ja kenties vähän paksumpaa kaapeliakin hommata ja kaikkea. Katsotaan nyt, kyllähän tää on sellaista, tää on sellainen testikuvio nyt, mikä mulla tässä on. Ei tässä sen ihmeempiä kuvioita, mutta kohta täytyy pitää pieni breikki. Tää Porvoon reitti, niin tää on ihan kiva reitti meinaa. Tää on tällaista pikkutietä koko matka. Enkä mä hirveesti näe tässä mitään vikaa tässä reitissä. Vähän tässä joutuu tietysti rattia kääntelemään, mutta saa katella niin kuin tässä, mitä täällä tuleman pitää. Vittu saatana. Täällä onkin vähän mutkaisempi, mitä mä oletin. Eihän siinä mitään, kun tietäis, että sieltä ei tuu ketään vastaan, niin vois huoletta oikoon. Mutta kun on vielä sen verran valosaa, ettei oikein taho kunnolla nähdä. Tahdo kunnolla nähdä, mutta kohta täytyy pitää pieni jalottelutauko, niin sitten vetäis tää ykkösellä himaa. Aletaan olla täällä Myrskylässä. Lähetään tonne Orimattilan suuntaan tästä ja kohta pidetään tässä ihan kusitauko.
Kustauko pidetään rontinkaa. Olisiko se ollut toi masto? Ei, tuolla ei vilku valo. En tiedä, mikä masto oli äsken tuolla vilkku, mitä äsken ihmettelin. Niin ei ole tietoa. Joo, alkaa olemaan pikkuhiljaa. No 12:00 mä lähin. Se oli siinä puolen päivän aikoihin, kun lähdettiin ja näinikkäästi, joo. Tässä oikeastaan pitää se tauko tossa ihan kohta, että tästä pääsis Mäntsälä Pukkila rintamallekin, mutta ei me nyt sinne mennä. Myö mennään Kotsaan. Kotsa, mennään. Pääseekö tähän? Tässähän on parkkipaikka. Mennään vaikka tähän. Kusettaa ronttia ja näin. Tässä on hyvä paikka. Mikähän toi masto muuten? Varmaan ihan normaali linkkimasto tuo. Käydään tässä rontinkaa pissille. Ai niin, mä tossa kattelin ylilautaa, että siellä on piirretty viherrahon kuvia. Kiitos sinne kaikille ylilautasalaisille. Hienoja kuvia olette piirrellyt. Että kyllä teistä vielä taiteilijoita tulee. Ylilauta rules. No nytpä siinä menee hieno peli, perkele. Tollasella on varmaan kiva päristää menemään. Tollasella on varmaan saatana kiva laskeen menee. Varsinkin nyt kesällä ja näin. Tollanen oikein kunnon kolmipyörä. Hieno vehje. Tästä lähdetään nyt sitten vittu menemään tonne käänny oikealle Miinikosken suuntaan. Miinikoski. Mennään sitten tänne. 1672 tietä lasketaan menee. Ei ois enää hirveitä matkoja. Kohta on koti häämöttää. Siinä on kuivannut meijeri ollut, perkele. Per 100 grammaa. Ja näin. Mutta nyt me ollaan saatu tonne Pasiradioon taas ihan uusia klippejä. Täytyy munkin lähteä vielä tekemään haastiksia tonne pitkin poikin, että saadaan tota sellaista ohjelmaa. Ja kyllä se tänne kuivannolle saadaan hyvin kuulumaan, kun pistetään se linukka käyntiin. Siellä on nyt tosiaan se 18 wattia ja kun ajetaan sinne se 50 wattia tötteröön, niin saadaan me muutama dp sieltä nostettua. Silloin se vielä kuuluu tännekin. Mukava kuunnella uutisia ihan omasta radiosta. Joo, mä alan olla kuulkaas kotona pikkuhiljaa. Tästä on vielä 10 kilsaa, ei tästä vielä niin paljon. Varmaan 6 kilsaa ollaan kohta kotona. Ja tällainen oli tää Helsingin reissu, kuulkaa. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.